Ylävartalo vähän pystyy. Alapuolella se ihan kainalossa. Siellä se on hyvä. Heti vähän enemmän lakkaa. Se on hyvä se. Sä pääset vähän jarruttaa kerran. Oikein poja. Taputa sitä, tee voltti, taputa paljon. Paljon taputa, hienoa. Okei, ja sit uudestaan tuossa salin. Elika, Eletalos, Elika. Hyvä, taputa. Oikein hyvä. Okei, anna